Ai, moi! Hei, siellä te olette! Tiesittekö te muuten, että tänä viikonloppuna on Suomen varmaan paras pelitapahtuma, nimittäin Gigathlon Hämeenlinnassa? Kannattaa tulla katteleen, minkälaista meininkiä. Tapahtuma nimittäin on täysin ilmainen. Eli pääsee pelailemaan erilaisia lautapelejä ja 8-bittistä Nintendoa ja figuilla pääsee pelailemaan ja vähän mätsikkiä. Ja sitten on vielä luvassa sunnuntain suuri joukkuekilpailu. Eli 3-4 hengen joukkueella kilpaillaan vaihtuvissa lajeissa. Ja katsotaan kuka on nörteistä nörtein, eli Übergeek. Kannattaa siis tulla katteleen Gigathloniin, osoite Sammontie 4, tosiaan Hämeenlinnan nummella. Tulkaa tsekkailemaan. Aloitellaan perjantaina 4 aikaa ja lauantaina ja sunnuntaina sitten 5:30. Tulkaa tsekkailemaan. Ei muuta kuin moro!